Mä oon kertomassa nyt luomumarkkinoiden kehityksestä. Proluomu on kerännyt kaupparyhmiltä tietoa siitä, että miten viime vuoden myynnit meni. Ja sen lisäksi sitten ollaan tehty tämmöinen työ tämmöistä luomupotentiaalia laskemista. Eli tästä eteenpäin, kuinka me kaupan puolella arvioidaan luomumarkkinoiden kehittymä. Ehkä kyse on semmoista potentiaalista, että se ei kehity itsestään, vaan se on kaupallinen mahdollisuus, johon sitten jonkun pitää tarttua. No viime vuonna luomumyynti oli Suomessa 240 miljoonaa euroa, joka on noin 1,8% koko elintarvikemyynnistä. Luomumyynti kasvoi tuommoisen 6,7% vuoden takaisesta. Ja tässä on nyt huomattava se, että siis elintarvikemarkkina viime vuonna laski Suomessa. Eli koko Suomen elintarvikemarkkina oli miinuksella tuon 0,8%, niin luomu kasvoi samaan aikaan 6,7%. Ja tämä on aivan erinomainen luku. Että jos me ollaan joskus riemuttu tämmöistä 50% kasvuista, niin tästä voisi melkein yhtä paljon riemuta, koska tosiasiassa ollaan laskevassa markkinassa ja on tämmöinen nouseva tuotealue meillä käsissä. Ja kaikki tiedetään, että nämä tuotteet on arvokkaampia kuin normaalit tuotteet ollaan lamassa ja se markkinalasku liittyy just tähän, niin erinomainen suoritus minun mielestäni. Mikä siellä ennen kaikkea kasvoi, niin tuore luomuliha, luomukahvi ja juusto. Hevi on suurin luomutuoteryhmä ja se kasvoi myöskin viime vuonna. Ja selvää on, että kuluttajat on kiinnostuneita. Hyviä tuotteita odotetaan ja tietysti ne, että on valikoimissa ja sitten on kiinnostavalla hinnalla. Ostamisen mahdollistavalla hinnalla myynnissä, niin vaikuttaa tosi paljon tähän myynnin kehittymiseen. Tämä on nähty tässä niin kuin viimeisten vuosien aikana, että kun tarjonta paranee, ihmiseltä tulee mahdollisuus ostaa, niin tilanne on hyvin erilainen. Siinäkin on sellaisia historiallisia asioita nähty jo, että kaikki ei aina onnistu. Siellä on myöskin laskevia tuoteryhmiä, epäonnistuneita luomutuotteita ja niin edelleen. Eli tavallaan se haaste tässä markkinassa on se, että pitää pystyä tekemään tuotteita, jotka ovat ajassa ja trendeissä mukana. Sellaisia tuotteita, joista kuluttajat ovat muutenkin kiinnostuneita, jotka ovat luomua, jotka pärjäävät siinä kilpailukentässä, jotka on hinnoiteltu sen ostamisen mahdollistamalla tavalla. Sellaisia, kun tulee markkinaan, pam, luomumyynti käy rajusti. Tässä tämä kehitys viimeisten vuosien ajalta. Tuossa 2011-2013 oli isompi harppaus ja nyt sitten on ollut tasasta kehitystä ja tämä viime vuosi jopa ehkä niin vasten ja nyt sitten ennakoituu paremmin. Eli ollaan tosiaan tuossa 240 miljoonan tasossa. No sitten kun puhutaan tavallaan, tuossa oli niin kuin historiaa, niin nyt katsotaan sitten eteenpäin, niin me ollaan annettu meidän niin kuin SOK:lla niin meidän tuoteryhmäasiantuntijat Proluomun käyttöön tässä hommassa ja ollaan tehty tämmöistä työtä, jossa on arvioitu sitten sitä tulevaa potentiaalia. Nämähän on aina semmoisia niin kuin ennustaja-eukon hommia, että tietysti, että onko tuo kasvun mahdollisuus paljon tai vähän, niin siitä voi olla montaa mieltä ja voi toivoa, että se olisi enemmän ja on mahdollista, että se toteutuukin suurempana tai sitten päinvastoin. Kaikki riippuu siitä, että mitä markkinassa tehdään ja mitä toimija tekee. No, tämä on ikään kuin kysynnästä päin katsottu ja tähän lama-aikaan katsottu tilanne, että kuinka paljon meidän mielestä ikään kuin tämmöistä suoraa kysyntäpotentiaalia, täyttämätöntä kysyntää markkinassa on. Luomuun on mahdollista kasvaa 70% nykytasosta ja käytännössä se tarkoittaa, että koko tuo luomun osuus kasvaisi nykyisestä tasosta vielä tuon 1,2 eli noin 3% ja yli 400 miljoonassa eurossa.
No mistä se ennen kaikkea tulisi? No läpi tuotealueiden, mutta ehkä niin painotuksena kumminkin tuoretuotteissa, eli tuoretuotteissa nähdään, että on selkeästi se isoin potentiaali ja mahdollisuus ja myöskin niitä täyttämättömiä kysyntäaukkoja. Mä menen tähän tarkemmalla tasolla vielä. Mutta jos katsotaan vielä sitten kuluttajatutkimusta, tässä on taloustutkimuksen, Suomen syötutkimuksen ja TNS Risk Monitorin tietoja, niin myöskin niiden kautta ikään kuin nähdään, että tämmöinen niin kuin luomun kysyntä on noussut ja viikoittaisten ostajien määrä on noussut. Ja yli 40% kotitalouksista arvelee, että ne aikoo jatkossa ostaa vielä enemmän luomua. Hyvin positiivisia ja niin kuin nosteisia lukuja ja tietoja tulee periaatteessa joka lähteestä. Mutta edelleen ehkä se suurin kulutuksen este on se saatavuus, eli saatavuuden parantaminen nostaisi edelleen kulutusta. Ja vaikka niin kuin merkittävä muutos siinä, että kuinka paljon luomutuotteita on kaupoissa saatavilla, niin vieläkin ikään kuin siinä on parannettavaa ja varsinkin tietysti tietyllä tuotealueella. Se mikä on myöskin nähty on, että kun pystytään rakentamaan edullisempia luomutuotteita, niin se lisää heti sitä kysyntää ihan huomattavalla tavalla. Tässä on varmasti tuoteryhmäkohtaisia eroja, että mitä tämmöinen edullisuus tarkoittaa. Ja aina kannattaa muistaa se, että kuluttajat ei koskaan näissä asioissa puhu pelkästään hinnasta, vaan ne puhuu niin hinnan ja laadun yhteiskäsitteestä. Ja se, mikä siinä ikään kuin on paras, niin pärjää. No tässä sitten tarkemmin näitä lukuja vielä mutta en oikeastaan mennään eteenpäin, niin nähdään täältä ikään kuin tuoteryhmittäin näitä potentiaaleja. Eli isoimmat niin kuin lukun mielessä, missä kasvattaa voidaan, on edelleen hedelmät ja vihannekset, vaikka se on isoin ryhmä. Sitten paljon potentiaalia löytyy maitotaloustuotteista, lihasta, leipomotuotteista, juustosta ja niin edelleen. Tässä vähän yksityiskohtaisemmin sitä asiaa ja tuolla oikeassa reunassa on ikään kuin nykytilanne siitä tarjonnasta muutamalla sanolla ja sitten vähän myöskin siitä mahdollisuuksista, mitä tuoteryhmäasiantuntijat näkee. Vihanneksissa hedelmissä ehkä niin semmoinen, että tarjontaa on, mutta sen saatavuus ikään kuin ajanjaksoittain vaihtelee. Eli välillä sitten ei ole. Juustoissa on tullut uusia tuotteita, mutta siellä on paljon mahdollisuuksia rakentaa uusia ja puuttuu erikoisjuustoja ja ruokajuustoja. Yksi on esimerkiksi tämmöinen kotimainen luomuhomejuusto, joka olisi ihan selvä tapaus, jos saataisiin markkinaan. En nyt ihan joka riviä tässä käy lävitse, mutta näette tästä, ja tämä on kaikkien käytettävissä, niin kuin Marjotta sanoi, niin tuolla sitten Proluomu-sivuilla. Yksi mielenkiintoinen asia, josta alimmalta riviltä vielä nostaa esille niin viimeiset pari vuotta, niin voi sanoa, että tämmöinen yksi isoimpia trendejä Suomessa ja maitotaloudessa on proteiiniin huomion kiinnittäminen ja rahkojen valtava nousu. Ja tätä mä niin tarkoitin sillä, että luomun pitäisi olla trendeissä mukana, niin me tarvittaisiin sitä luomurahkaa. Ja sitten ei vielä ainakaan siinä määrin ole, että sillä olisi kaupallisesti näkyvyyttä. Ja nämä on just tämmöisiä asioita, meidän pitää tunnistaa se. Tämä on kiinnostavaa, tästä ihmiset on kiinnostunut. Siihen kun lisää luomun päälle, niin takaan, että kauppa käy. Muutamasta tuoteryhmästä pikkasen tarkemmin tässä vielä. Hedelmien myynti ja luomun myynti on kasvanut todella paljon ja ennen kaikkea se tulee banaanista. Eli luomubanaani on ollut menestys koko banaanin myynnistä. Noin 12% on jo luomua. Ja se on tosi iso osuus. Luomulla on myös iso osuus omenoissa ja kiiveissä.
Mutta potentiaali löytyy hedelmien osalta, niin erityisesti tuolla sitrushedelmissä, rypäleissä, joissa on siis paljon myyntiä, mutta ei luomutuotteita eikä luomumyyntiä. Sitten mennään juurikasvet, vihannekset, joita nyt tietysti enemmän on mahdollista täällä Suomessa kasvattaa. Niin sielläkin on kasvua ollut, mutta osuus on ehkä niin kuin sitten noihin hedelmiin nähden alhainen. Ja luomuperuna on kasvussa ollut hyvin lukuun, samoin luomuporkkana. Luomun osuus vihannesmyynnistä noin 3%, siinäkin on kasvua. Nämä kasvut tulee luomutomaattien, luomupaprikoiden ja luomusalaattien myynnin noususta. Mutta luomu on myös laskenut joissakin alaryhmissä. Ja käytännössä niin monessa tuoteryhmässä on ihan yksittäisten tuotteiden ja niiden saatavuuden varassa. Eli potentiaalia olisi kasvattaa selvästi. Ja näissä tuoteryhmissä niin äärimmäisen tärkeää on nimenomaan, että saadaan kotimaisia tuotteita. Jos katsotaan tuolla teollisten elintarvikkeiden puolella, niin täällä on tietysti näitä tuoteryhmiä, tuotealueita on hirveän paljon enemmän ja pilkkoutuu moneen, mutta tuolla paljon potentiaalia löytyy mehuista, maustamisesta, pähkinät, kuivat hedelmät, niin edelleen, kahvista, panimojuomista, vaikka panimojuomista on tullut luomuoluttarjontaa, ja siellä on vielä ihan huutavia aukkoja luomutuotteille. Lasten ruuat on yksi erittäin luomun näkökulmasta kiinnostava alue, joka ei vielä Suomessa ollenkaan siellä, missä se voisi olla. Eli näitä tämmöisiä alueita tuolta on tunnistettavissa. Ja tässä samalla lailla sitten avattuna toi nykytilanne ja se, että minkälaisia mahdollisuuksia siellä nähdään. Ja tuossa vaikka toi, missä se oli se maustaminen oli tuossa äsken isolla potentiaalilla, niin se ei koske niin pelkästään mausteita, eli tämä on tuoteryhmä, jossa on sinapit, ketsupit, salaatin kastikkeet ja niin edelleen, ja niillä alueilla esimerkiksi niin on selkeä potentiaali. No. Tällaisia nopeasti käytyjä asioita mitä me nähdään ja tämähän on toinen positiivinen paperi sillä lailla, että arvo pääsee esittelemään, että markkinassa on pelkkiä aukkoja ja kasvun kysyntää olisi, että tarvitaan vain tuotteita ja osumisia. Että niin kuin mä korostan koko ajan tässä sitä, että silti ei saa erehtyä luulemaan, että tekee vain jonkun tuotteen ja kun se on luomu, niin laittaa myyntiin, niin homma toimii. Että kyllä siinä niin kuin pitää tehdä kaikki viimeisen päälle ja olla kunnianhimoa siihen, että ollaan niin kuin ymmärretään näitä muidenkin kuin luomutrendien kehityksiä ja ikään kuin markkinointia, myyntiä ja niitä asioita sillä lailla tehdään, että se tulee onnistumaan.